Saavuttiin vihdoin Sodankylään, tämän reissun käännekohtaan toisin sanoen. Yövyttiin kämppiin Nilimellassa, aivan kaupungin kupeessa. Muiden leirintäalueen mukavuuksien lisäksi täällä oli oma uimapaikka, joka näillä keleillä oli kyllä suuri plussa. Täällä vietettiin 2 yötä, ehdittiin grillata, pyöriä kaupungilla ja rentoutua ennen kuin taas jatkettaisiin matkaa. Täällä myös suunniteltiin reissun seuraava kohde, joka oli yksi reissun etukäteen päätetystä vakioista. Viime kerralla Santamuksen pöperöt Rovaniemellä olivat niin hyviä, siellä oli pakko käydä uudestaan, kun Lapissa kerran ollaan. Joten kun auto oli pakattu, käännettiin nokka kohti Rovaniemeä. Kun Sodankylän kotiseutumuseo oli käyty läpi, lähdettiin puskemaan etelää kohti. Käännyttiin Nelostielle ja alettiin laskeutumaan kohti seuraavaa kohdetta, Rovaniemeä kohti. Suunnilleen keskivaiheessa matkaa eteen tuli Käyrämön keidas, jossa päätettiin pysähtyä. Ruokaravintolan kyltti houkutteli syömään, kun nälkäkin alkoi olemaan. Täällä oli myös matkamuistokrääsää myynnissä, jos sellaisen hankkimisen olisi taipuvainen. Ruokalistalta kaikki valitsivat poropihvit, ja ihan ok se oli, ei nyt mikään kulinarismin riemuvoitto, mutta hyvää. Hieman ruuissa myös kesti, sillä meitä seuraava ukkonen oli ilmeisesti iskenyt lähistölle, ja sähköt katkesivat. Tietysti myös ilmastointi lakkasi toimivasta. Huhhuh. Ennen matkan jatkumista ulkoilutettiin koira lähistöllä ja silloin huomattiin, että tässä takana oli matkaparkki. Paljon siellä ei palveluita ollut, mutta ravintolahan tuossa on ja perhesaunakin voisi tilata. Tässähän on ihan majoituskin huoneissa, jos sellaista etsii. Ja tästä matka jatkui kohti Rovaniemeä. Viime kerrallahan oltiin puskaparkissa veneenlaskupaikalla Nelostien varrella, ja tuolloin siellä oli hyttysiä niin pirusti. Kun sieltä jatkettiin matkaa, huomattiin Joulupukin Pajakylä muutaman kilometrin päästä. Siinä vastapäätä oli matkaparkki, jossa nyt ajateltiin yöpyä. Kyseessähän oli West Park Arctic Circle. Tekstiviestillä saatiin koodit varauksen jälkeen ja saatiin portti auki. Paikat oli numeroitu ja varausvaiheessa valittiin paikka. Täällähän oli fasiliteetit eli vessat, suihku ja sauna. Saunavuoro oli puoli tuntia ja merkattiin se listaan. Ennen saunavuoroa sitten illanviettoa autosta ja koiran ulkoilutusta lähiympäristössä. Huomenna mentäisiin sitten Joulupukin Pajakylään ja Santamukseen. Muuta menopaikkaa täällä ei oikein ollut. Illalla tuli sitten ihan kunnon sadekuu. No, mikäs siinä? Sateella autossa on mukava ollut. Ennen saunavuoroa pelattiin Afrikan tähteä. Pyhä täällä oli rauhallinen, mutta aamulla noi rekat alkoi metelöimään tuossa vieressä. Sanoisin, että oli hyvä paikka. Sauna oli pieni, mutta kiva. Misu taas ei tykännyt, kun tämä oli sorakenttä. Ja pikku kiviä tuli kenkien mukana autoon. Checkout oli kello 12, joten siihen mennessä pakattiin auto ja ajettiin ulos. Joulupukin Pajakylä olikin toisella puolella tietä, joten sinne oli lyhyt. Heti kun alueelle saavuttiin, tulee vastaan Loft Cafe, joka oikein kutsuu jäätelölle ja kahville. Istuttiin varjoon tuonne toisen kerroksen terassille. Ja sen jälkeen lähdettiin kaupoille. Matkamuistomyymälää ja krääsää,
löytyy kaupasta kaupan jälkeen. Kyllä tänne saisi kulumaan lantin jos toisenkin, jos oikein innostuisi shoppailemaan. Onhan nämä nyt hienoja. Kierrellessä löydettiin hienoja pienehköjä naulakkuita. Ajateltiin, että semmoinen näyttäisi kivalta autossa, joten mukaanhan se tarttui. Ja nyt vihdoin Santamus. Kuultiin, että tänne saa tuoda myös koiran. Joten äijät lähti autolle kiertäen pihan kautta ja kattelen siellä olevan näyttelyn läpi. Ja autolta otettiin koira hihnaan ja takaisin Santamukseen. Täällä henkilökunta toi koiralle heti kylmää vettä. Ja meille ne kauan odotetut annokset. Otettiin pojan kanssa loimolohta ja JD pororieskaprapin. Ja ei kyllä pettänyt nämä annokset taaskaan. Ja tämän jälkeen täysin mahoin oli hyvä lähteä takaisin tien päälle. Nyt ajettaisiin Rovaniemen keskustaan. Puskaparkki oli jo tiedossa, mutta ennen sitä mentäisiin vilvoittelemaan uimarannalle. Tällä reissulla ollaan käyty kyllä uimassa melkein joka päivä. No, vähän aikaan ei ollut tällaista helleputkea ollutkaan. Ja vielä Lapissa. Uimisen jälkeen piti tehdä vielä yksi stoppi, käydä nimittäin kaupassa ja pesemässä pyykkiä itsepalvelupesulassa. Suunnattiin Minimaniin, josta löytyy myös 24/7 itsepalvelupesula. Täältä suunnattiin Puskaparkkiin, siihen samaan, missä oltiin viimekin kerralla. Keskusta on aivan kävelykadun tuntuman. Tämä on vaan niin loistava sijainti, vaikka näin arkena maksullinen onkin. Autossa oltiin jonkun aikaa ennen liikkeelle lähtöä, mutta ei siellä kauaa kyllä viihtynyt, kun oli niin kuuma. Kaupungille iltakävelylle ja nämä toimitti kaksi asiaa. Päästiin katselemaan paikkoja ja vilvoittelemaan. Ennen aluepaluuta käytiin vielä tuopillisella Arctic Light hotellin terassilla. Pojalle maistui Pepsi Max. Autolle kun saavuttiin, huomattiin, että Misu oli kadottanut hattunsa, jonka se osti Pudasjärveltä. Niin mietittiin, että se saattoi jäädä hotellille. Ei nyt sinne enää yöllä viittietty lähteä. Sen sijaan läheisessä rockbaarissa käytiin nauttimassa pari driksua. Tästäkin on tullut vähän niin kuin Rovaniemen perinne. Aamulla auto oli kuuma, mutta ei ollut niin infernaalisen kuuma kuin joinain aamuna tällä reissulla. Sivulla olevat talot suojasivat meitä auringolta näin aamulla.
Muiden vielä nukkumassa mentiin koiran kanssa aamulenkille tuonne joen varteen. Lenkin jälkeen suunnattiin Hotel Arctic Lightiin kyselemään Misun hattua, ja sieltähän se löytyi. Hattu saatu takaisin. Aamupallaksi meillä oli muita suunnitelmia. Meinattiin tehdä meidän samoin kuin viime kerralla Rovaniemellä. Mentiin syömään aamupala kahvilaan. Kun taas palattiin autolle ja oltiin se pakattu, lähdettiin kohti seuraavaa reissukohdetta, joka olisi Kemi. Tosin ennen isolle teille lähtemistä käytäisiin vielä vilvoittelemassa samalla uimapaikalla, missä edellisenä päivänä oltiin. Jos tykkäsit näkemästäsi, paina like. Jos haluat nähdä vastaavanlaisia videoita tulevaisuudessakin, paina subscribe.